Hei ja tervetuloa kanavalle. Koko avovesikausi me ollaan kalastettu todella paljon. Kamerat olleet vaihtelevasti aina matkassa ja niihin on kertynyt paljon yksittäisiä klippejä eri reissuista. Aina ei nimittäin nuo kuvaukset ole onnistuneet. Ja jos ei ole saanut sitten semmoista järkevää jaksoa siitä reissusta koostettua, niin en ole sitä sitten tehnyt. Niinpä mietin tämmöisen tunnelmavideon nyt keväästä aina tonne loppusyksyyn meidän reissuista ja kalojakin siellä vilahtelee ja lähdetään katsomaan, mitä sieltä tulee. Ja nämä kaikki pätkät on semmosia, mitä kanavalla ei ole vielä nähty. Pitää hantista. Pippo nappa. Kauta siltä puolelta. Me ollaan kohta täällä. Kokeilepa sukset. Ehkä. On se kuha, kun tulee tulleen. Se on mittakuha. Ei, on. Oh. Pieni on. GoPro käy. Pitikö päälle video? Hauki, on. Oi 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 oi. Varo, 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 ota se nyt pois.
Nyt ei voi mitään, tää menee potkuriin. Ja hyvän koko möllikkä. Tökkäsen menet siitä kiveltä pois. No niin, haavi. Ei se mikään ihan pulikkaa. Yes. Tämä ihan rauhassa ei ole kovin kestävä se viimo. Yes. Yeah.